Moikka kaikille! Eli tänään on Mr. Iirotuksen vuoro ja me päätään Back Opener. No, mitä tässä selittelee? Eiköhän lähdetä availemaan. Toinen paketti. Sirkfos. Mitä? Sanchez. Väärä. Väärä Sanchez. Mä saan vaan Rare. Gold. Blind. Inform. Joku hyvä. Insane. 90 pace. Ei huono. Gold. Kakka. Come on. Gold rare. Joku. Kasona. Navas. Ja en pitänyt paketista. Jonas. Huono. Mun tuuri. Come on. Dede. Toinen paketti. Jones. Katsotaan. Kama. 3 pace. Ei huono. Guardado. Ei huono. Come on. Müsler. Nyt anna jotain. Voi kamala. Millä tämmöiset voi olla gold rare. Noniin, come on. Rojo. Anna liila kortti, semmoinen liila Ronaldo sieltä. Ei. Mä en pyytänyt Rafaelia, mä pyysin liilaan Ronaldolla.